Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missä seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisen videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Tervetuloa kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös. Kehorakennuskoulussa käydään läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalioon sekä lisäravinnesuunnitelmat. Kehorakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehorakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen mä olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Kehorakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tämä on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tämän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi kehorakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramiin DM:n kautta. Nähdään kehorakennuskoulun puolella. No niin. All right. Original cast. Jakso numero 30. Ja nyt me ollaan saatu tänne Pekka Kotipohja. Ja ennen kuin Pekka edes kertoi itsestään mitään, niin mä kerron teille sen, että mä muistan, kun mä näin Pekan ekan kerran. Ja se ei tapahtunut livenä. Mä näin Pekasta YouTube-videon. Ja mun kaveri kertoi mulle, ei vittu Timo, nyt sun täytyy nähdä. Täältä on tulossa, tai ihan sairastyyppi, ihan hullut geenit. Tsekka, tää on kova. Se oli Pekan First Step YouTube-video. Ja kyllä mä muistan, mä olin Securitaksella töissä. Mä oon ollut 18-20-vuotias varmaan. En ihan tarkalleen muista, milloin Pekka se julkaisi, mutta mä katoin sen videon. Mä katoin sille, että on kyllä makea fysiikka. Tosta voi tulla kyllä tosi kova. Se on tasan 10 vuotta sitten. Muistaakseni se oli maaliskuuta 2013. Okei, kelaisi jos vielä päivälle. Päivälle 10 ei, muuten ole ei muuten ole kaukana nyt 9.3. No okei, okay, mä katson. The first step. Onko teillä hirveästi ikäeroa, mutta ootteko te sama ikäisiä? Pekka on mun mielestä vuoden mun vanhempi tai jotain. 92 mä oon. Mä oon 93. Tuomo 74. Jep. Ja Toni on 68. Kyllä. Ja onneksi Toni ei ole tässä. 31.3. eli pikapäivä 2013. Mä oon luullut aina, että Toni oli mua niinku nuorempi. Mutta Toni on mua itse asiassa on kuukausia vanhempi. Kun sä täyttää ensi kuussa, kun sä täyttää 36. Mä täytän joulukuussa. Joo. Mä oon vielä 20 äijät. Mulle tuli yllätyksenä tänään, kun tuossa näin noin Mika Sihvosen uudet kuvat, että Mika on 40 tänä vuonna. Mä oon luullut, että se on niinku joku 89 tai 88 tämmönen niinku 35-vuotias. 40, oikeesti? Joo, joo. Kyllä mulla tuli, mä en ole nähnyt niitä, mä en ole se iästä tiennyt, mutta kyllä mulla tuli, mä just tänään mietin, kun mä näin sen jonkun poseeraus off-seasonin kuvan nyt tänään. Joo. Niin siitä muu tuli ensimmäisen kerran, että kyllä se täytyy olla joku 40 tai jotain, muu tuli heti ensimmäisen. Vaikka se on tosi nuoren näköinen onkin, mutta onhan sekin muuttunut niin kuin tosi paljon niin kuin
pienessä ajassa. Joo, mietti 2018, kun se oli se eka kerta. Ei kun, milloinkohan se oli eka kerta, kun se kisasi? Niihin taas aikoihin on. Se oli, joo. Joo, siitä on viitisen vuotta siitä, kun Mika tuli julkimaailmalle, niin onhan se jäätävä kehitys ollut siitä tähän päivään. Se on varmaan, se on ollut silloin 35-vuotias, mutta sitä niin, aikaa se tuli priima aikaa lavalle ekaa kertaa. Niin. Mutta Pekka, palataan Pekkaan. Tähän pieni recapi Pekasta, eli ihmiset, jotka ei tiedä, kuka on Pekka Kotipohja. Pekka on tosi, tai mun mielestä sä aika montakin kilpailua tehnyt. Osaatko sä yhtään sanoa, että monta kisaa sulla on takana nyt kaiken kaikkiaan? No, mä muistan ehkä tarkalleen niitä kisojen määriä, mutta 13 vuonna, 15, 16, 18 ja viime vuosi. 5 kisaa vuotta mulla niin kuin on ollut. Joo. Eikä 5 kisan kautta, jotka on sisältänyt muutamia niin, kilpailuja aina. Niin, on sillä joku reilu 10-15 kilpailua ainakin. Joo. On sitä tullut. On sitä tullut keikistelty sillä tavalla. Mikä vuosi oli, nyt, kun sä voitit sen pro-kortin? Viime vuonna. Mä olin siitä kysymässäkin. Viime vuonna, mutta ei, mutta mitkä kisat ne oli siis? Ne kisat, ne missä sä teit massallisesti debyyttiin Suomen kisoissa? No siis se oli 2018, se oli, kun mä voitin se Suomen mestaruudesta se overaali. Se oli 18 vuosi, eli se 2016-2018 välillä, niin siinähän itselle oli semmoinen niin kuin iso hyppy siinä kunnossa etenkin, että eihän se niin kuin 15 ja 16 vuosia. Ne oli vähän huonoja, joo. Niin oli, ja siis. Mutta se oli semmoista, niin kuin mä muistan, anteeksi kun mä keskeytän, mutta siellä yleisössä me just puhuttiin, mä sanoin, niin kuin, kun sä olit siellä, niin me oltiin vaan kaikki se, että hyvä, hyvin se etenee Pekalla, mutta se ei ole vielä valmis, ei vielä, se on vielä nuori, antaa sille aikaa, niin kuin, että me ooteltiin sitä, sä niin kuin tulit step by step, tiedätkö, ja sit sä tulit sisään ja alkoi näyttää, miltä se kuuluu näyttää, niin kuin. Joo, ja sehän oli silloin, että mun olisi pitänyt heti vaihtaa valmentajat pois ja näin pois, mutta kun meillä on ollut se pitkä ajan suunnitelma siinä, ja on edelleen, että kaikki ne on tullut toteen, mitä me on lyöty sieltä sitten aina eteenpäin, että no seuraavan 3 vuoden päästä pitää olla tässä, että mennään niitä, tehdään niitä töitä eteenpäin. Toki tuossa tuli sitten se selkähomma, mikä veti ihan vituiksi kaiken, mutta sieltäkin nyt palaattiin sitten. Ja kerro vähän siitä sun pro-kisa, tai siis et sä vielä kisannut pro, mutta kun sait sen pro-kortin, niin miten tää preppi meni? Sulla oli selän kanssa ongelmia. Oliko sulla uskomusta itse, oletko sä menettänyt vähän, että mitähän tästä nyt tulee? Joo. Se vähän oli taukoa kisaamisestakin. Joo. 20 syksyllä niin sehän toi selkä mulla jouduttiin vähän niin kuin hätänä leikkaamaan, kun mulla oli vasemmasta jalasta se tunto kokonaan poikki. Ja sitten siinäpä se kuntouteltiin sitä useampi kuukausi. Mähän sain se aika nopeassa ajassa leikkauksen jälkeen semmoisen kuntoon, että sillä pystyi jo reenaamaan ihan semi hyvin, mutta tosi varovasti. Sitten se meni se selkä 2021 toukokuussa uudestaan. Se vaan poksahti pihatöissä ja taas kerran niin vittu kaikki alusta. Ja et silloin et pystynyt reenaamaan, et oikein mitään. Totta kai se motivaatiokin sitten aina menee, että no taasko tässä nyt pitää odotella. Ja sitten mä saan sen kuntoon syksyllä 2021. Eikö se mennyt marras-joulukuussa 3. kerran. Niin siinä vaiheessa oli mulle niin kuin henkisesti semmoinen, että siinä olisi voinut oikeasti taas mennä ihan niin kuin pohjamuttiin ja kävinkin varmasti, ei niin kuin henkisesti varmasti raskaampia aikoja oli, kun sä oot panostanut tähän lajiin ihan hitokseen, uhrannut siihen se koko nuoruusikäs ja muuten, ja sitten tuntuu, että kaikki vie vaan alta ja koko ajan tulee takapakkia, niin eipä siinä oikein itkut auttunut, se vaan piti mennä eteenpäin ja ruveta taas vielä tarkemmin tekemään asioita ja lähteä sitä viemään eteenpäin. Ja sitten me päätettiin vasta Arin kanssa, minun valmentaja Uusitalo Arin, että lähdetään nyt sitten seuraava askel, että pitää päästä takaisin sinne kisoihin, eli niin kuin päästä siihen rutiiniin, kunhan vaan kilpailee. Ja se oli niin kuin vuosi sitten helmikuuta, että siitä lähdettiin sitten käytännössä ihan nollasta viemään sitä eteenpäin. Kerittiin semmoinen yksi hyvä off-season pätkä siinä ottaa, ja sitten piti aloittaa jo kisadietti toukokuussa. Ja siinäpä se oikeastaan puolessa vuodessa me niin kuin leivottiin siitä se kunto semmoiseksi, mitä sitä sai. Ja mullahan oli, mähän olin pienempi kuin 18 vuonna,
ihan kilomäärällisesti. Joo, mähän painoin nyt siis, kun luotin ton kortin, niin 77 kiloa sillä puntarilla. Mitä? Paljon sä pitkä? 168 ja puoltaisi olla nyt. Mitä miksi mä en tiennyt, että sä olet, anteeksi käytä termiä, mut lyhyt? Koska mä ollaan tavattu myös niin kuin livenä ja ei mulla ollut semmoista muistikuvaa, että sä olisit niin hiton lyhyt. Eihän mä olekaan, eikö se ole aika pitkä kuule. Mä en letin rajaa 168 alle. Mä en tiedä, missä se hobbit. Jätkähän on samaa pituusluokkaa kuin meikäläinen, se pari senttiä mua lyhyt. 163 senttiset saa jo Kelalta niin kääpiötukea. Tota. Niin, mutta 168 senttiset ja se yli niin on pitkä. Anteeksi, kyllä kiva saa. Mutta joo, siis 80 kiloa mulla oli se vedätetty paino silloin SM-kisoissa 5 vuotta sitten, 2018. Tai ei se nyt ihan viittaa, mutta kuitenkin. Ja nyt oli 77. Toki me jouduttiin siis vedättämään, kun mulla oli painoraja 79 kiloa tuonne klassikfysiikkiin. Niin sitten kun mä katsoin, kun Niklas Pitkänen kun voitti sinne sen kortin, mä mietin, että vittu, minkälaisen kisareissun se teki sinne Italiaan. Se lähti silloin puntaripäivänä täältä lentokoneella sinne Italiaan ja se meni sieltä vissiin suoraan sinne puntarille ja seuraavana päivänä oli ne kisat. Monihan lähtee tuonne ulkomaille, anna jopa viikkokin aikaisemmin, että saa sen tasapainotettu sen neste ja muun. Niin mä ajattelin, että no, käyvän mökin sitten, että lähettää, kyllähän Niklas pystyi tekemään silleen, niin kyllä mäkin pystyn. Me lähdettiin lauantai aamuna Helsingistä lentokoneella Tanskaan ja sitten suoraan puntarille. Ja sehän vaan mulla se lento, niin sehän vaan purki sitä nestettä sieltä pois, että ei se niinku pitänyt. Niin sitten kun ei oikein pystynyt sitä painoa seuraamaan niin tarkasti, niin se tuli vähän ylivedettyä se vedätys, niin se paino meni tosi alas. Olihan se lavalla sitten, niin se oli joku 79 tai jotain seuraavana aamuna, mutta kuitenkin. Ja näkihän se, jos katsoo mun jalkaosastoa ja varsinkin takareisi pakara-akselia, vertaat 18 vuotta ja vertaat viime vuotta, niin eihän sillä ollut semmoista lihasmassaa, koska mä en pystynyt reenaamaan kunnolla takareita enkä pakaraa sen selkäongelman takia, koska se hermo veti aina jumu. Jos mä tein takareita aivan piippuun, niin mulla oli sitten viikon verran selkä niin paskana, että ei pystynyt vaan. Miten tämä vaikuttaa nyt tämänhetkiseen tilanteeseen, kun sä reenaat? Niin sähän oot ihan varma, että sulla on kolme kertaa mennyt selkä mäsäksi, niin sä oot koko ajan sellainen, varovasti nyt, pitäisikö ottaa painoa? Ei, niin kuin, tuleeko sun semmosia tiedä, että sä koko ajan, että no, riskejä ei oteta? Ei tule enää, koska mikä uskon, että nyt tuossa etenkin viime vuonna teki ison asian siinä mun selän hyvänä pitämisessä, oli se keskivartalon vahvistaminen. Eli niin kuin meidän niitä vakuumiharjoitteluita tein tosi paljon, syviä vatsoja. Joka ikinen kuntosali harjoitettulla salilla, niin mä pien sen vatsan tiukkana, vedän sen sisään jännitämpien rintakehä pystyssä. Mä en anna ikinä mun ryhin mennä tuolla, kun tein jotain liikettä. Mä en ikinä anna sen mennä näin, vaan mä yritän pitää sen koko ajan paketissaan. Se on, siinä on isoin tekijä siihen, että sulla on vahva tukilihaksto tässä keskivartalolla. Eli mä en kyykkää esimerkiksi tai tee kulmasoutuja tai tämmöisiä liikkeitä niin, että mä pistän tuohon vyö ja sitten mä niin kuin painet otetaan sitä vyötä vasten, että jännitetään vatta ja päästetään se niin kuin kiristymään sitä vyötä vasten. En tee ollenkaan semmoista, koska sitten se syvät niin kuin vattat ja tukilihakset tuolta, niin ei ne oikein siinä kehity. Tai juu. Ainakin tämä on mun näkemys asia. Joo, mä oon samaa mieltä. Siis jos mä saan keskeyttää, niin mä itse oon huomannut, että mulla on niinku geneettisesti tosi, niinku, no ei välttämättä heikko, mutta ei niin hienot vatsalihakset. Tai sille, että ne urat on tosi pinnalliset. Mun pitää olla tosi kireä, että mun vatsat näkyy. Ja se on aina ollut mun kisoissa vähän sellaisessa keskivarta. Se on se heikko lenkki. Niinku. Ensi kerran, kun mä menen lavalle, se on mun vahvuus. Mä teen tällä hetkellä joka päivä melkein vatsoja, joku 5-6 kertaa viikossa. Ja ne on semmoisia 30 minuutin tosi brutaaleja reineja, että mä hengästyn ja piiputan, tiedätkö? Ihan kuin jossain jalkatreenissä, tiedätkö? Että okei, ei mun tullut yhtä paha oloa, mutta mä teen siellä Dragonfly, mä teen voimapyöriä, mä teen jalkojen nostoja, mä teen ihan hiton
törkeän niin kuin vaikeita vatsalihasliikkeitä, ja mä oon huomannut jo huikeita kehitystä mun keskivartalossa nyt. Ja mä luulen, että, ja se on auttanut mua just tuossa, mitä sä sanoit, että jos sä reenat kaikkea muuta, niin ne syvät vatsalihakset sun muut, ne on auttanut mua pitämään paketti enemmän kasassa, ei ole enää alaselkäkipuja tai mitään muita semmoisia, mitä saattaa tulla esimerkiksi kyykkypäivinä tai joskus jos teet selkäällä tai pakara menee liian pumppiin, niin sitten menee, niin mulla on jotenkin nyt tosi hyvä fiilis, että kun oikeasti panostanut sen keskivartaloon, niin tossa mitä sä äsken sanoit, makes a lot of fucking sense. Kyllä, ja se vaan pitää, nyt kun mietitään sitä kehonrakennusta lajina ja mitä sillä fysiikalla haetaan, niin se, että vaikka niitä vatsalihakset sulla olisi sikakovat ja siis oikeasti näyttävät ja paksut, mutta kun mikä tekee, tämä on vaan mun mielipide, mutta se, että se silti monella lähtee sitten leviämään se keskivartalo, kun sinne tulee sitä lihasta paljon. Että esimerkiksi Tuomollakin, niin onhan Tuomolla niin ihan sikan vahvat vatsat, kun se kyykkää tuolla jollain kahdella puolella sillä kilolla sarjoja ja järjetöntä, mutta sitten näkeehän se myös siinä, että se on se tommoinen, vaan sitten se alkaa mennä vähän tämmöisen paksummaksi. Ja kyllä mä ainakin itse siihen uskon, että kun paljon on tuolla lihasta, niin se leventää ja totta kai näin se on. Että mä yritän taas itse pitää sen semmoisena sirona. Ja mä en tee millään hirmu raskaalla kuormilla vatsalihaksia, harjoittele ynnä muuta. Että, siis mun vatsalihasreeni on sitä, että mä treenan ne 2-3 kertaa viikossa, ihan maks 3. Tein ehkä 2 kertaa viikossa ja ne on ihan oikeasti siis tosi hallittuja, syviä vatsoja teen paljon. Ja. Just ihan niin kuin käytännössä istumaan nousuja, mutta silleen Mutta sulla on ollut ne vatsalihakset aina hienosti näkyvillä, niin kuin ne on hienot, niin kuin eikostakin suosta lähtien. Joo, ja mua itteni vaan pelottaa se, että kun monellahan menee sitten tuossa kehonrakennuksen uran aikana, että se rupeaa pikkuhiljaa, saattaa ruveta sieltä ne vatsapalikat vähän niin kuin erkanemaan toisistaan, ja yleensä se siinä vaiheessa enää, ei enää näytä niin hyvältä, niin jos mä pystyn siihen mitenkään vaikuttamaan omilla treenitavoilla ja tekemisillä ynnä muilla, niin mä haluan pitää sen mahdollisimman sirona. Mahdollisimman pitkään. Mitä veikka, anteeksi mä sanon, mutta ihan tää on nyt bro science. Mutta voiko tuohon olla syynä myöskin se, että kehorakentajat syö paljon ruokaa, ja ne vatsa menee tosi täyteen, koska sillähän tapahtuu silloin, kun sä oot raskana, niin eikö ne vatsalihakset just niin kuin erkanet toisistaan. Niin sama efekti. Kyllä te tiedätte, olette tekin ollut siinä, Pekka tietää ainakin sen fiiliksen, kun sä menet illalla nukkumaan sen sun maahankaan, tiedät, että sä menet tälleen sen kanssa nukkumaan, niin kyllä sä tiedät, miltä se tuntuu, ja miten se tekee sun vatsalihaksille myös. Niin mitä luulet, että voiko tällä olla tekemistä sen vatsalisten erkanemisen kanssa? Kyllä, mä uskon, että se on kanssa yksi vaikuttava tekijä, koska onhan se nyt nähtävissä isommilla kehonrakentajilla monesti se on myös mennyt sitten sieltä se erkaneminen, että eihän se meillä pikkusilla hintelillä kavereilla niin ole ehkä iso riski, että semmoinen käy, kun ei tarvitsekaan syödä niin paljon kuin isommat kaverit. Ootko muuten nähnyt sitä efektiä lyhyillä ihmisillä? Osaatko nimeä jonkun lyhyen, alle 170 senttiä kehonrakentajan, jolla olisi erkanut ne? Mä en keksi ketään. No, en mä tiedä, siis onko Shaun Claridalla? No niin se on hyvä esimerkki, kannattaa sillä. Mun mielestä en ole kyllä ihan varma, mutta jotenkin ehkä ei sillä kyllä ole. Sillä ei kyllä, no on ehkä vähän se, mutta toi nyt niin, ei käytännössä ihan olematon. Mut voi olla myös ehkä siihen kokoon liittyvä tekijä, että... Onko teillä mun pakko kysyä teiltä, niin, että onko se... Onko teillä kummaltakaan ikinä leikattu mitään tyrää? Ei. Onko se ollut napatyrää tai mitä? Ei. Kun toihan mulla on niinku itsellä ongelma monesti treeneissä, että mä joudun välillä oikeasti harkitsemaan tietyissä treeniliikkeissä. Että joskus mulla ottaa edelleen osumaan vatsanseutua aika voimakkaasti. Multahan leikattiin tuossa, oliko se 2021 kesällä. Niin silloin viimeksi tehty leikkaus, niin mulla tuli plakkari yhteensä 10 tyrää on leikattu multa. Oho. Joo. Mulla on leikattu nivustyrä, sitten mulla on leikattu palleetyrä 2 kertaa, sitten mulla on leikattu napatyrä niin kuin useampaan otteeseen. Ja viimeisin leikkaus oli se, että multa piti leikkaa 2 tyrää, ja ne löysi siinä leikkauksessa yhteensä 5 tyrää, jotka ne leikkasi suoraan. Sähän voisit vaihtaa nimeksi Tyrä Tuomo.
Mutta tänään otti oikeasti ensimmäistä kertaa, kun tein vatsoja, niin otti palleeseen oikeasti ihan helvetisti osuma. Et se on välillä oikeasti, että tuo palleeseutu on sellainen, mikä niinku ilmoittaa, jos se jossain liikkeessä liikaa esimerkiksi rautaa, että se menee oikeasti semmoiseksi enemmänkin ponnistamiseksi. Et joo, se on ihan hirveä tunne. Se on ihan hirveä siis tunne. Okei, miltä se tuntuu? Onko se sellainen polttava juttu? Ei vaan, siis se on semmoinen pistävä, semmoinen ihan kuin joku löysi puukolla kirjaimellisesti. Niinku. Kun mulla on toi tapahtuu rintapäivinä vissinkin, että joskus kun mä työn, mä huomaan sen kesken sarjaa. Tämän sarjan jälkeen, kun mä lopetan, mä tipan tuon lattialle ja pitelen vatsaa. Et se on varma, sehän voi olla, että palleetyrä on aika yleinen voimannostajilla ja joillakin kehonrakentajillakin, että ne ei edes tiedosta sitä. Ja sä yleensä sen näet silloin, jos sä teet perusvatsoja, tai sitten teet sellaisessa vatsarutistus niin kuin penkissä, niin siinä sä näet, kun sä lähdet taaksepäin kallistuu ja nousit ylös, jos tulee hirveä pullistuma tuohon noin niin kuin tuohon palleen kohdalle, niin se on aika varma, että sulla on... Noin vittu! Just molemmat rupesivat heti katsomaan. Joo, mä olen heti vittu. Joo, sen näki, tuolla oli tuolla, mä muistan kun faija puolen friendillä, niin se säästyi, niin kuin jotkut ei mene leikkauttaa sitä, vaan ne ottaa närästyslääkettä, ne hoidattaa sitä sillä, koska se on yleensä, se vaikuttaa ruokatorveen ja kaikkeen. Niin mä muistan, kun sekin teki vatsoja, kun mä katsoin silleen, että hyi vittu, miltä näyttä, se on oikein pullista oikein kunnolla. Ei mulla tollasta voi olla, ei sitten, jos se pitäisi olla tosi iso. Eikä se riippuu siitä, että minkä kokonainen se on. Silloin, jos se on iso, niin silloinhan se pullistuu enemmän, mutta jos se on pieni, niin sehän pullistuu paljon vähemmän. Kyllä. Kyllä. Mut joo, palleetyrä on oikeasti, se on ihan hirveä. Mä voin sanoa, että mitä tahansa niin kuin leikkauksia tai vittu on ollut hammaslääkärissä, missä tahansa. Mä en voi vertaa millään tavalla Pekan leikkauksia, mutta mä voin sanoa, että palleetyräleikkaus oli kyllä vittu niin hirveä. Vittu se, että sun ruokatorveen ronkitaan. Ja sit se, että kun sä nouset sängystä ylös, niin sä automaattisesti nouset ihan silleen, että sä normaalisti, sä et muista, että sut on tikattu tästä koko vatsa-alueelle, kun pitäisi nousta kyljeltä. Se oli ihan hirveä, että sit kun et sä pysty syömään pitkää aikaa, niin kuin mitään. Ja mä hänen tänä päivänä, niin mulla on välillä vieläkin se, että tulee automaattisesti jostain safkoista se hotkiminen. Pasta, riisi ja kaikki tommonen, tai jos jotain ranskalaisia tai lohkopernoja tulee välillä syötyä, niin ne on semmosia, että aina unohtaa sen, hotkii niitä, sit tajuu sen sinne, että vähän päästä alkaa kakoa vittu, kun ei pysty niellä samalla lailla kuin ennen. Aina pitää olla vettä tai jotain. Kelatko, jos te saisitte tyrän mulkkuu? Jos tulisi oikeaan kohtaan, niin se voisi olla oikeasti tosi hyödyllinen työkalu. Jos se tulisi sinne terskan päähän, niin se antaisi sulle sentteen lisää. Tai sitten jos se tulisi sinne ihan niin kuin juuren alkuun, niin sillä voisi hieroa samaa klitorista sitten, kun sä nussit. Sitten sä voit ostaa niinku se seksikaupassa semmoisen kiinnittävän vibraattorisen, laitat sen siihen sun tyräs kiinni siinä vaiheessa, tiedät sä. Tää vittu. Tää kategoria pitää löytää pornhubista ensi kerralla. Mä oon oikeesti miettinyt, vittu. Mietin just tässä lähetyksen alusta, että missä Timo revit noita juttuja? Vittu mä tänään repesin sinne sun vittu niskatamponille ihan vitusti. Vittu mä putosin, kun toi toivotti naisille hyvää naistenpäivää. Ja sit se sanoi, että ja niille myös, jotka käyttää salihanskoja. Niskatamponi, se mikä tulee tuonne, se pehmeä. Kuka vittu laittaa se niskatamponi? Siis, no okei, mä hiffaan sen niillä ihmisillä, joilla ei ole yhtään epäkkäitä, mutta ei mun muijakaan käytä sitä niskatamponia, saatanut se tiikkää. Me aina piilota sen salin, jos mä näet sen tankossa. Toinen asia, mitä mä aina teen tuolla PTVllä, että voi mikään muu niin paljon ärsytä, kun pistetään häkki ne kuminaat silleen, että se niinku keventää sitä, eli se niinku laitetaan sitä yllältä siihen tankoon, että se niinku keventää. Aina laitan ne sitten siltä allalta sinne ylös, että se varmasti kiristetään jokainen, tai mutta ei, joku perhananen aina kerkivää laittaa sitten seuraavan kertaan sille, että se keventää, kun mä ymmärrän sitä. Se on niin tyhmää, just kun tiedät, se ihmiset hirveästi käyttävät kumin, okei, mä ymmärrän se, että se voi vähän ottaa jotain kuormaa pois sieltä sun patellalta ja tälleen, tiedätkö, jos sulla on joku loukkaantuminen, niin. Whatever, mutta jos sä joku
joka katsoo jonkun 40-vuotiaan kehorakentajan treenaamista, joka käyttää sitä kuminauhaa, jotta se pystyy reenata sen loukkaantumisesta huolimatta, älä välttämättä ota sitä samaa kuminauhametodia sun käyttöön ja yritä sillä kuminauhoilla ja polvisiteillä saada mahdollisimman paljon levyjä kiinni sen sun hakkikykyyn. Mm. Niin kuin, että se ei ole siistiä, jos sulla on 5 levyä siinä, jos sulla on vittu 20 saatana kuminauhaa, jotka nostaa sen saatana. No tää on se just se juttu. Se on vähän sama asia, tietysti, kuin että isot tissit läskit naisille. It just doesn't fucking count, you know? Niin kuin, että ei se vaan niin kuin toimi näin. Mm. Tai sitten se on vaan niin kuin kaikille varmaan siinä reeniuran alussa, että se oli vaan vitu siistiä ruveta kaikkia kreatiineja ja kaikkia beta-alaniineja vetämään siellä silloin junnuna. Niin tota, se ei, mutta mä vedin niitä, kun en mä tiennyt, että oli steroideja olemassa. Tai siis niin, kun ihan oikeasti, kun nimeä mainitsemattomat keurakentajat tuli, kun mulle salilti, että se kysyi, hei Timo, millainen kuuri sulla on? Siis mä olin 18-19, en mä tiennyt. Mä olin se, että mä en ikin kuullutkaan sanaa. Sitten mä olin se, että mä käytän kreatiini ja arginiini ja sit mulla on glutamiini. Sitten vaan repeilee aina, sitten mä niinku tajunnut, miksi se nauroi mulle. Mä ajattelin, että onko noin niinku huonot noin yhdistelmät. Niinku en mä tajunnut, tiedätkö. Sitten aina tuli kysyä, Timo, mikä kuuri se oli. Sitten mä aina sanoin noin jutut ja ne aina rupesi nauramaan ihan vitusti. Ne luuli, että mä käytän steroideja ja ne luuli, että se on niinku vitsi, tiedätkö. Mutta sit kun ne sanoi mulle, tiedätkö, että joo, mä käytän steroideja. Mä olin se niinku, että mä luulin, että Ronnie Coleman tiedätkö, käyttää. Se oli ihan niin absurdi. Tiedätkö, ja mä en silloin sanonut siinä, kun juteltiin tästä jutusta. Niin... Joo, mä kuuntelin tuolla. mä en sanonut omaa storya. Mulle heitti kans salilla joskus kysyä, että niin alkoi kasvaa kunnolla ja kaikkea. Ja sitten kysyi, että mitä sä tuo mun vedät? Että niin oikeasti mä haluan tietää sun salaisuuden. Mä sanoin, että mä syön parapähkinöitä ja banaania ja vedän vitusti ruokasoodaa. Mie kysyin sulta silloin, kun sä kisasit, ja mä ajattelin, niin mitä sä oot pitänyt, kun sä olit sen kokoinen silloin siellä, ja jätkä rupesi silloin vielä niistä paraa pähkinöistä selittämään. Ei, mutta sen jälkeen hän tulit kysyä multa, että mitä sulla oikeasti, sitten mä sanoin sulle, niin, että tikkasin niin. Treeniä tossa vittu hotellihuoneessa. Niin. Se oli just tommoinen, että, ja siis sä oli muistaakseni just, että sulla ei vissiin kovin pitkä historia ollut edes siinä ensimmäisiin kisoihin niin kuin ylipäätänsä. 5 viikkoa ennen kuin mä kisoihin lähdin, niin, se jotain, ekat sekin, niin. Selit niin kuin. No. Mä muistan, kun sä sanoit niistä, niin joo, mutta sulla on treenitaustaakin niin sikaa paljon siellä, että minkä ikäisenä mut aloitit treenaamaan? Sä oli jotain... Mä aloitin niin kuin salilla, mä aloin käymään 16-vuotiaana, mutta koko treenitaustaa varmaan niin kuin me puhutaan ennen salille siirtymistä, mitä aloitti jo himassa, niin mä olin jo joku 12-13. Ja kyllä. Mutta mitä oli siellä, palataan tuohon, mistä me aluksi puhuttiin äsken, että kun te menitte salille ja sanotaan tuonne ekat treenin vuodet, niin mitä oli, koska tämä voi olla hyvä juttu, koska me saadaan sanoa jotain asioita, joita kuuntelijat niin kuin tekee itse, niin mitä oli ne hölmöt jutut, mitä me tehtiin salilla, tai jotain semmoisia kliseisiä juttuja, tiedätkö, just, että meet joka kerta, yrität joka kerta penkkimaksimia, tai mitä niitä semmoisia niin hölmöjä juttuja, tai tietämättömyyksiä, mitä sä, niin kuin nykyään sä katsot sille, oh my god, vittu, miksi mä tein noin, tai kokeita, mitä te testasitte. Mä en tiedä, oliko mulla mitään semmoisia kokeita, koska mulla oli mun esikuvana oli aika lailla mun faijapuoli, silleen, ja joka oli jo niin kuin Suomen mestari jo siihen aikaan niin kuin voimannostossa ja kaikkea. Niin mä sain siltä aika hyviä tipsejä ja neuvoja niin kuin tuohon treenaamiseen. Ja sitten mulla oli mun ympärillä tosi paljon frendejä, jotka treenas, niin mä sain jo niiltä niin kuin aika paljon sitä, että en mä hirveästi mulle ollut mitään semmoisia hölmöjä kokeiluja. Mutta sitten jossain vaiheessa totta kai tuli jonkun verran sitä, että niistä pitu penkkimaksimia piti jatkuvaa syöttää jollain tavalla kokeilla. Mutta en mä tiedä, oliko mulla mitään semmoisia hölmöilyjä niinku treeneissä muuten. Mä laitoin kaikki mun rahat lisäravinteisiin. No se oli tyhmää muuta. Ja mä sanoin, että ihan hyvin saattoi vetää 400 €. Joo, sama. Niin jotain, sama. Että kaiken näköisiä vitu, mitä nää oli jotain, muistatteko te jotkut Rooster-nimiset, semmoisen, missä oli kukko? Joo, mä muistelen. Siis sun oma henkes haisi spermalle niiden jälkeen, tiedätkö, kun sä puhuit kaikki hyvin, kävit just ruuhkaamasta jotain. Siis AMSCO, mun mielestä paras lisäravinne, mitä mä ikinä kokeilin, mikä mä oon ihan varma, että siinä oli jotain vittu steroidia, eli sehän poistui markkinoilta. Check. Year Fitness todes myi sitä,
ja hehkutti sitä maasta taivaaseen. Sitten se ei ollut kauan markkinoiksi, että alettiin löytää jotain aineet, mitä se sisälsi. Niin yksi purkki, se purkki, siinä oli 240 kapselia. Niitä piti ottaa 8 vai 12. Mikä se nimi oli? AMS-3 se oli. Sen nimi. Sitä ei enää löydy. Mä oon yrittänyt netistä etsiä niin kuin, sit tietoja ja kaikkea. Ei sitä löydy niin kuin mistään. Siis se oli oikeasti... Siis se oli oikeasti semmoinen, että vittu sille räjähti. Mun yksi kaveri sai joku allergisen reaktion siitä, kun se sisälsi jotain semmoista ainesosaa, niin sehän heitti mulle ne loput pillerit. Mä olin, oi vittu, näillä mä oon kasvanut aikaisemmin. Mä olin ihan feelingeissä niistä, että ne oli semmoiset, niin kuin, mitkä toimi. Ja sitten yhdessä välissä oli se joku kreatiinikin, missä oli montaa eri kreatiiniä siinä samassa. Vittu, sillä turposi ihan helvetisti sillä. Siinä on ollut taas jotain näitä yrittäjä seassa, niin kuin se Jackedi silloin, niin se oli kyllä semmoinen. Mietihän, kun sä silloin 16-17, mitä sä oli vuotiaana, sä otin, vittu, tuntui ihan samaan. Siis se oli niin jännä, kun sä luulit, että tälleen niin kuin muut tireen, tää on ihan normaali. Niin. Menin sinne salille, silloin junnuna, vittu, tumapuolella, niin et nähnyt sivuille mitään, se oli tälleen vaan niin kuin ihan semmoinen putkikatsa ja... Niin, ei pysty lopettamaan. Ei pysty lopettamaan. Teet sarjan. Mikä seuraavaksi? Mä muistan, kun yksi frendi heitti tälleen, se myy meille se, ja se heitti tälleen, niin kuin sanoi mun kaverille ja mulle, että älkää sitten ottako pariskuppia oikeasti sitä niin kuin enempää tai tälleen. Olkaa varovaisia, jos otatte sen pariskuppia. Mä voin sanoa sen, että se surkastuttaa hetkellisesti sit kivekset, vittu. Vedettiin vittu sitä siellä satanan salilla ja sitten mä menin käymään kuusella, mä tuon sille friendille sille, että ei vittu Joni, ihan oikeasti, että mulla on pallit ihan vitun pienet. Sitten sanoi, mitä? Mäkin menen käymään kusella vittu, se tulee vähempää. Sitten sanoi, vittu mulla on pallit kuin pikkupojalla. Siis kyllä nuo jotkut, anteeksi, nyt muutin aivokatkos, sanokaa nyt se ainesosakombo, mikä on amfetamiinijohdannainen. Nehän on amfetamiinijohdannaisia, nehän nimenomaan heikentää sun verenkiertoa jollain tapaa, ja ne vähentää pumppia, eli tämmöiset vahvat stimulanttilisaravinteet ei ainoastaan tee sun peniksestä hetkellisesti erittäin kylmää ja pientä, mutta myöskin heikentää sun pumppia ja täten sun salituloksia, joten älkää käyttäkö se myöskin heikentää sun unensaantia seuraavana yönä, ja milloin sä kasvat, silloin kun sä nukut ja paloudut. Tekikö teillä Jackedin, niin tekikö se samaa, että se teki se on saatana nopea, ja sitten treenin jälkeen ihan hirveät laskut. Joo, mutta se oli paras, se oikein, mä vedin sitä nenää. Toki aika, koska se on tyylikästä. Amerikassa oli vähän eri meininkit meillä. Joo. Mutta joo, siis se oli kyllä semmoinen, että ihan hyvä vaan, kun se poistukin markkinoilta. Joo. Se on muutamia sydänkohtauksia varmaan ihmiset saanut sitä, jos olisi käyttäneet tuolla. Sitten muistatteko te sellaista tuotetta, Gasparin Nutritionilla oli sellainen kuin Superpump, ja siinä oli myös sitä samaa, ja sitten ne oli taas tehnyt sen, lisännyt siihen kaikki näitä ainesosia, jotka niin kuin kumoaa sitä verenkierron heikkenemistä, että sai sitten virran, ja sitten sulla silti tuli se pumpi, koska Jackedissä oli se virta, mutta sä et oikein saanut pumpi, sun tuli toki kuuma, mutta sä et saanut semmoista, niin kuin, koska se kutisti niin paljon verenkiertoa. Mutta Savolaisen Makenkin niissä yksissä lisäravinteissa oli muistaakseni sitä samaa ainesosaa. Sehän poistui markkinoilta, ja sitten sitä päivitettiin, ja... Ja sitten oli PPS Shopillahan, oli se niiden yksi, oliko se A1 vai mikä se oli aikoinaan? Niin oli, joo. Sitä me otettiin silloin, koska mehän vedettiin sitä, kun me oltiin jo bodarit Kreikassa reissulla, ja me otettiin, länträttiin viinaa sen kanssa keskenään. Ja PPS Shopillahan oli pitkään yhdessä vaiheessa, se oli ihan pro-horkkaa myynnissä. Siellähän oli monesti Oli siellä, ja sitten se oli noita pro-hormoni palauttavia ja kaikkea. Niin kuin no peipäin sopille terkot, sori. Onko sillä vielä se, ootteko tätä synerfiiniä ikinä käyttänyt? Joo, mä käytin. Joo, mä tykkäsin tosi paljon. Se on yllättävän hyvää, mutta se, mä en niin kuin, muutenkaan kisadietellä, niin mä en tykkää sitten vaikka osa noita kaiken maailman piristeitä ja muita sitten reeneihin, mutta mun mielestä se on aika hyvin, miten Ari joskus sen sanoi, että se pitää vaan se kestää se väsymys. Niin kuin, että jos sä menet joka kerta vaat jonkun
boosterin, tommosen stimulantin sinne, ja sitten tota, sä menet sillä reenaamaan, niin se kuitenkin se hermosto yrittää sulle kertoa siellä, että sä oot vähän väsynyt, että niin, kannattaisiko siis, se antaa. Just tätä, saanko sanoa? Siis, just toi on toi, mä perustan se siihen, mähän on varmaan, siis mä treenaan 3 kertaa about viikossa salilla. Ja mulla on 4 lepopäivää. Mä aina sanon sen, että jos mä en jaksa mennä, jos mä oon väsynyt, en mä palautunut vielä. En mä voi mennä salille väsyneenä. Intohimoa mun löytyy. Mä en kuluta. Mä istun tässä tietokonetuolissa tai ruokapöydässä tai makaan sängyllä kaiken mun ajan. Mä teen aamusi 20 minuuttia kardio, mä saan niin vähän askelia pikkusen. Se on ainut liikunta, mitä mä teen. Mä en tee kotitöitä, mä en tee mun ruokia, tiedät sä. Mä vaan oon tässä töissä tavallaan. Niin jos mä en, jos mulla on sellainen olo, että ei mulla ole energiaa mennä salille, se on niin kuin sun kehos nimenomaan signaloi sitä, että kuuntele sitä, koska aina sanotaan myöskin näin, että, tai kun ihmiset sanoo, että kuuntele sun keho, mikä fiilis on, tiettyihin asioihin se toimii, mutta harvemmin mun keho sanoo, että meet tuonne salille ja alat kyykkää 250 kiloa, että siinä kanssa pitää löytää se, että mikä on oikeasti väsymystä ja mikä on vaan sitten semmoista laiskuutta. Niin. Mutta toi on niinku toi väsymyskin homma, niinku toi on totta, kun mäkin aloin miettiä oikeasti sitä, niinku, kun mulla oli ADHD-lääkitys, mitä mulla ei nyt ole ollut, kun on ADHD aika pahakin. Ja siihen Jeesus mullakin on ADHD-lääkitys, mutta mulla puuttuu ADHD. Mutta siis mä huomasin sen, että silloin kun mulla oli tota, niin se yksi tietty ADHD-lääke, mikä puri ihan helvetin hyvin, niin tämä kuulostaa vitun pahalle, kun me puhutaan koko ajan jostain substanssista, ja sen jälkeen me sanotaan, ja se toimii ihan vitun hyvin. Mä en ollut nyt sanomassa, mikä toimii vitun hyvin, vaan mä olin sanomassa sitä, että niinku, mikä oli siinä kanssa perseestä tietyllä tavalla, että kun sä oot tottunut siihen normaalisti, kun sä oot tehnyt treenin, sä oot ihan vittu, tiedätkö, silleen fleku, että sit kun se treeni on mennyt perille, sä oot silleen, että vittu, mä haluan himaa syömään täällä. Niin mulla oli taas se, että sit kun oli se lääkitys, niin oli silleen niin, että ei vittu, pitäisikö käydä syömässä ja lähteä uudelleen tyyliin treenille. Että oli sellainen ihan ylienerginen olotila. Ja sitten, että sä et meinannut rauhoittua millään siitä niin kuin olotilasta. Ja sitten kun sekin mun lääkitys, mikä mulla oli, niin se vaikutusaika oli 12 tuntia. Niin kyllä silleen, että vittu, sä oot koko aika. Kuulostaa tuo kivalle, mutta mitä se tekee sun keholle? Mistä? Et saa, ei ole olemassa ilmasta energiaa. Eikö Pekka tee töitä energian kanssa? Sähän tiedät jotain energiasta, eikö niin? Tai en mä nyt tiedä mistään, mutta tiedänkö, sähköalallahan mä oon tossa. Niin, no, mutta se on energiaa, sitä mä meinankin. Eli sä et saa ilmasta energiaa, niin kun sun täytyy syödä, siinä on kaloreita. Tai energia sähköön sä maksat. Okei, on aurinkoenergia, mutta siis pointtina, mitä mä tässä tarkoitan, se, että se energia, minkä saat sit lääkkeestä, sillä on myös hinta. Se tekee myös jotain. Aina pitää ajatella se, okei, että mä saan positiivisen, mikä se negatiivinen on tavallaan. Ja siis sehän on fakta, että sit kun se lääkkeen vaikutus loppuu, ja jos on seuraava päivä, ja sä heräät tosi väsyneenä, ja sit sä oot vähän flegut, ja sä oot sellainen flegmaattinen, ja sit sulla ei ole vaikka päivän aikana mitään menoa, ja sitten saattaa olla silleen, että sä lepäilet vähän enemmän, sä saatat unohtaa sen lääkkeen ottaa, vaikka se väsymys on aivan järkyttävä. Siis se on oikeasti se on jotain aivan järkyttävä. Mutta sitten kun sä syö säännöllisesti sitä niinku lääkettä, niin koko ajan sulla se vireystila on niinku ihan semmoinen. Kyllä. Ei sitä osaa selittää. Sitten se, että mäkin huomasin, kun mä katsoin noita jotain vanhempia videoita, missä mulla on ollut ADHD-lääkitys, niin kyllä oli vittu posket koko aika lommolla. Niin kuin, että se rasvan tirina oli jotain ihan jäätävä. Joo, kyllähän se on monella kella. Sori, mulla tullut koirilla on ruoka-aika, niin ne saattaa kuulua vähän läpi. Ei mitään antaa, niin varmaan kuuluu tuolla huuluvanta. Niin, joo, kyllähän se on. Yleensä kellä on vaikka niin kuin oikeasti se ADHD, nykytrendihän, että vittu kaikilla on se ADHD. Niin kuin. Sitten on se heillä alkava lääke, mitä siihen haetaan sitten. Niin. Mutta joo, siis se, että kellä se oikeasti on, niin kyllähän niillä se aineenvaihunta oikeasti hyrskyttää semmoista, ne kyllä pääsee niin kuin tosi kireän kuntoonkin sitten. Mutta sitten se, että tuleeko sinne jossain vaiheessa sitten, kun se keho käy koko ajan niin kierroksella, siihen lisätään tämä laji, se hullu rasitus elimistölle kaikesta mahdollisesta, niin
Kääntyykö se jossain päässä? Siinä käy pumppuhan, siinä käy ihan vitun niin, kovilla. Tääpä se sehän just, että se sitten... Mulle sanottiin kans siitä just silloin, että kun on tämän lajin parissa, niin kyllä mullekin sanottiin siitä lääkkeestä, että kannattaa harkita niin sitä lääkettä, koska siinä on oikeasti se, että jos tekee tosi niin kuin aerobisia treenejä tai tekee hiittityyppisiä treenejä, niin siinä on se pumppu oikeasti tosi kovilla. Kyllä. Että se pitää käydä nuoret mielessä siellä. Hei, kysymys Pekalle. Onko sulla muuten tullut, kun me ollaan puhuttu tästä paljon näissä podcastissa, kun ollaan keurakentot on saanut painoa, elopainoa lisää, niin on tullut jotain ongelmia, niin kuin uniapnea tai kuorsaamista, tai huomaat, että hengittäminen on vitusti raskaampaa, tai jotain tällaisia, niin kuin, niin oletko sä huomannut, onko sulla käynyt jotain, mitä sä et... No, en mä niin kuin hirmu raskas ollut muuta kuin silloin kerran, kun mulla olisi 2013 CPP-dietti, ja sen jälkeen ajattelin, että nyt tässä on Keynesien aika kuule, ja ruvettiin vähän vetämään maltoa ja aakkosia ennen reeniä, niin vittu Pekka Poika 65,8 KG silloin EM-kisoissa, niin siitä meni vuosi, niin 104 kiloa. Ja edelleen siis aivan täysin naturaalina, niin se oli aika järkyttävä paino siihen ja aika järkyttävä rasvamäärä siihen. Mulla meni Pekka, keho aivan sekaisin. Pekka, nyt se on hauska, mulla on pakkoja sanoa jotain. Mä muistan, että tää oli Lahdessa. Ja mä tiesin, kuka on Pekka näin, ja on Expot menossa. Ja tää on nyt sitten 2014-2015 tai jotain. Ja tota, joku vaan sanoi mulle, hei Timo, ootko nähnyt vittu Pekka Kotipohjaa tänään? Mä sanoin, en. Vittu, se on paksussa kunnossa. Se painaa yli 100 kiloa. Mä olin ihan paskana. Mä olin, koska en mä kilpailu Pekkaa vastaan, mutta me oltiin molemmat nuoria. Mä vähän niin kuin vertailisin, että okay, jos Pekka kehittyy tuota vauhtia, niin munkin pitää kehittyä mun omassa jutussa tiettyä vauhtia. Ja sitten kun mä kuulin nämä Pekka, kaikki sanoi, vittu, se oli paksu. Yli 100 kiloa. Mä mietin, että mä oon Pekkaa pidempi, mä en ole 100 kiloa. Mä olin ihan paskana. Mä olin ihan niin kuin, että ei vittu, että nyt mä en osaa näitä hommia. Mä teen nämä kaikki väärin. Mä olin ihan vitun rikki. Meni monta tuntia. Sitten mä näen Pekka, ja sitten mä vaan rupeen nauraamaan. Mä luulin, että se paksus oli tähän suuntaan, mutta se oli okei. Okay. Sitten mulla tuli hyvä fiilis. Mä olin sille, älä. Joo, mä huomasin heti, että okei. Ei se ehkä, mä ajattelin, että se on niin kuin ammattilaiskehonrakentaja kokoinen nyt. Ja mä olin ihan rikki siinä monta tuntia. Mä ajattelin, että ei tässä vielä mitään hätää ole. Mutta mä muistan ne kisat just... Ne 2018 kisat, mä olin itse katsomassa niitä sun kisoja silloin, niin silloinhan oli toi Kemppaisen Ollihan oli, se tuli vaan muistaakseni, se tuli muistaakseni lavalle tekemään jonkun tämmöisen show-esityksen. Joo. Vittu, kun se käveli mun ohi, mä katsoin vaan tälleen. Vittu, siis se oli iso silloin. Siis se oli oikeasti, mä muistan sen, kun se tuli sinne päkkärille ja... Itse olet siellä taas vittu 80 kiloisena ollut ja tullut sinne semmoinen jäätävää kaappi, että ei jumalauta, että on muuten iso kaveri. Ja sitten kun sillä niin ei hirveästi ollut ylimääräisesti silleen, kun miettii, että se siellä lavalla. Se vittu, ei saatana, kun mä katsoin, kun se käveli joku ihon myötävä tämmöinen harmaa paita just päällä, ohi mä katsoin, että ei vittu. Ja mä itse peilasin sitä siinä, kun Killekin hän kävi silloin taas sinne lavalla. Niin kävi, joo, ja sitten nyyssissä, ne nousi kaikki kolmeksi, joo, ne oli sinne. Joo, ne myö katsoi sitä Olli, että jumalat, se näyttää isommalta kuin Kille. Kyllä, Kille niin näytti. On iso, niin. Harmi kun Olli, mä kysyin sitä joskus original castiin, mutta se vaan sanoi, että sitä ei oikein somejakse kiinnostaa, niin se okay. Olisi ollut hauskaa vaan kuunnella näitä juttuja, koska se on, no mä respektaan sitä kanssa, se on kyllä, se on siisti fysiikka. Kyllä. Aina tykännyt siitä jotenkin. Se rakenne, siis okei, se ei ole kaunein, mutta mulla tulee vähän mieleen Jay Cutler siitä jostain syystä. Niin siinä on se harti, niin jäätävä se harti ja leveys ja semmoinen, että siis harmi kyllä, kun siis olisi mukava, kun Olli palaisi lavalle vielä, mutta ei sitä vaikea tietää. Mahdollista. Niin on se mahdollista. Silläkin sillä on vissiin aika paljon noita perheongelmajuttuja ollut kanssa kaikkea, niin kuin mitä ymmärtänyt. Mä en tiedä, mä en ole koskaan, mä en ehkä sen ongelmista lähde puhumaan, että mä en tiedä sitä. En mä lähde kanssa puhumaan mitään, mutta mitä siitä seurasi niin kuin, ja mitä on kuullut juttuja niin kuin, ja tälleen okay. Näin. Niin. Mutta onhan se, niin kuin, en tiedä, enkä ole sitten vähän aikaa Ollin kanssa jutellut, kun yhdessä vaiheessa me laiteltiinkin aina viestiä silloin tälleen, mutta ei ole nyt tullut oltu tekemisissä. Mutta siis Ollihan teki sitä lajia, niin kuin kaikki tiedät. Sehän oli semmoinen Suomen toinen
Marko Savolainen niin. tyyli yep, sille, yep, että yep. se panosti siihen ihan sikaan. Mä en tiedä, että onko siinä tullut se sitten, että kun on vaan siinä se laji tietyllä tapaa, että rupesiko se sitten vaan, että rupesi näkemään sitä elämää myös siltä ulkopuoleltakin. Sehän on siinä, sen verran sanon, niin sehän on siinä punttikomediassaan se Mä en ole nähnyt sitä elokuvaa, pitäisi katsoa. Ei niin paljon tuommoinen, no en sano mitään. Kato se, Pekka, kato se. Sun on pakko, mä sanon sen. Sä olit kehunut sitä ihan, mä katsoin sinne. Se oli hauska. Ei pelkästään sen takia, että siellä olisi mun vaatteita, mitä siellä onkin, mutta siellä on tosi paljon vitsejä, mitä vaan me kehonrakentajat ja skenesolijat tiedetään. Ja paljon semmoista tietoa, niin kuin normaalit jonnet ja ihmiset, jotka menee leffateatteriin, niin menee niin kuin tosi paljon. Sitten kun sä itse tiedät ja huomaat niitä juttuja, niin kuin siellä saattaa olla jotain, en mä halua spoilata, yhtä niitä juttuja, mutta sä vaan niin kuin repeilet ja tajuut enemmän. Se on tosi siisti leffa siinä mielessä, että se on tehty meille tavallaan. Sen verran on pakko kysyä, että vaikka Pekka ei nähnytkään sitä, niin, mutta oliko siinä niin kuin tämä Bullin veli, niin näyttelikö se vähän, niin kuin, eikö se vähän niin kuin näytellä periaatteessa uuttia? Eikö se ollut vähän niin kuin periaatteessa uutta? Niin, oliko tämä, oliko tämä Bulliveli sitten se tieteilijä siinä porukassa? Joo, oli. Joo, mä mietin, että se oli uutti, joo. Joo, näytteli mun mielestä kyllä helvetin hyvin sen rooli, se oli tosi hauska. Niin. Siis mun mielestä, jep. Siis ja ne jutut, ne oli just niin kuin, se oli pakkola uutti, joo. Mm. Se varmistui, koska säkin olet sitä mieltä. Tosi hyvin juttu, mutta joku juttu mulla oli, niin, Pekalla meni ehkä vähän mönkään, jos palataan vielä siihen niitä virheitä, mitä me tehtiin. Ja Pekalla ehkä se klassikin off-seasoni sitten, kun sä menit läskiksi. Joo, ja mä haluan siinä, ja siinä mä itse asiassa tiedän siihen syyn, jota me jouduttiin korjaamaan vuosia. Niin ensin sä oot vetänyt itsesi aivan niin kuin, siis mähän olin silleen suhteellisen hyvää silloin CPP-aikona niin kuin kunnoltaan ja siinä ensimmäinen semmoinen niin kuin oikeasti kisadietti ja näin poispäin. Sehän näytti ihan jees. Mä oon katsonut joskus sitä kuvia jälkeenpäin ja sitten vähän niin kuin verrannut näihin nyky-CPP-poikkiin, mitä tuolla on suullinen sama ikäisiä. Niin ei sillä sinänsä olisi tarvinnut häpeillä enää tänä nykypäivänä, vaikka onhan tuolla niin kuin oikeasti tosi siistejä fysiikoita nuorilla CPP-kavereilla kattaa näillä klassik-fysiikkikavereilla, mitkä on tuolla SFUn puolella kilpailee, niin se oli hyvä, mutta se aina on joutunut maksamaan niin sanotusti ne verot. Mulla ei, mähän silloin olin Jerruossin valmennuksessa sen kisadietin. Sitten mä jätin sen valmennuksen pois, kun mähän ajattelin, että kyllähän mä pärjään itse. Ja se oli sitä aikaa, jos muistatte, kun tuli tämä villitys, että niin kuin hiilareita syyvää ennen reenejä ja just kaikkia näitä jauhoja paljon ja sitten intrajuomat ja vittu sirkusaakkoset ennen reeniä. No mehän tällä se buumi alkoi. Se oli just sitä aikaa, niin mä ajattelin, että no tällähän sitä kehittyi. Ja mä rupesin vetämään ja sitähän kun painoa tuli. Lopulta mä huomasin, että vittu, mä pystyn pysäyttämään tämän painon tuloa. Että mä muistan, kun mä puotin ja mä söin tosi paljon just niin kuin helppoja ruokia, niin jotain vittu maitorahkaa ja tämmöistä jonnin joutavaa paskaa. Siinä skuulitte jonnet. Vittu. Ammattilaisen suusta. Tunkeepä ne rahkat vittuun. Niin. Eikö sä vetänyt jollain off-seasonilla, kun mäkin olen katsonut kumminkin noita sun videoita ja tälleen digannut katsoa nyt vähän vanhempiakin, niin eikö sä jossain off-seasonilla vetänyt, niin kuin sä mainostit, että jauhelihaa ja makaroni ja sä laitat ketsuppia? Eikö se ollut yhdessä vaiheessa? Mä vähän sitä nykyisinkin ihan. Joo. Just tuossa episode, itse asiassa ennen tähän tuloa. Mutta se, että mulla meni aivan sekaisin. Varmasti meni ensinnäkin se oma hormonitoiminta sen kisadietin jälkeen. Semmoinen kunnon estrosikapossuhan se oli silloin. Ja sitten toi hiilihydraattiresistenssi. Mä voisin väittää, että mä muistaakseni kävin vielä silloin lääkärissä ja se oli vielä silloin, että niin kuin, eikö se kaukana niin kuin kakkostyypin diabetes varmaan ollut siinä. Ja olikin, siis varmasti oli, jos se voi ihan luokitella. Se tuntuu se kakkostyypin diabetes olevan vaan semmoinen mielipide monella, siis nykypäivänä kaikkein verrattuna. Mutta anyway, niin mä sitten puotin niitä mun ruokia, mä jätin niitä paskoja pois, mutta mä söin 2000 kaloria. Mä muistan, kun mä otin 2000 kaloria. Mulla paino nousi. Siis mä en saanut pysäytettyä sitä. Siis se ihan kirjaimellisesti se vaan nousi. Mä saatoin, että mä en syönyt yhtenä päivänä mitään. Ja se paino ehkä pysyi silloin samassa, mutta heti kun mä rupesin syömään, se nousi. Mutta ei jumala.
jumalauta, että ei tämä voi olla todellista. Keho meni niin sekaisin siinä, se aineenvaihunta ja muu, niin sitten se 2015, niin mä kysyin, eikö 14 vuonna kysyin Jerry Ossilta, että ketä sä niin suosittelisit tuohon valmentajaksi, että mä haluaisin nyt siihen kehonrakennukseen lähteä kilpailemaan ja näin pois. Mä sanoin, että Uustalo Ari, että hänellä on ollut Ari-valmentajana ja että ehdottomasti että Suomessa haluttiin, että treenaamisesta ja muusta, niin eihän voi oikein muuta sitten suositella. Mä otin Ari yhteyttä ja sitä lähdettiin korjaamaan sitten sitä ruokahommaa ja kaikki tehtiin tosi yksinkertaiseksi, eli ihan niin kuin täysin normiruokia, kun se oli se vittu välipalakulttuuri. Se oli silloin sitä, että sitä syöttiin aamupalalla se puoli kiloa rahkaa, kaurahiutaleita ja sitten niin kuin kaikkea tämmöistä. Kaurahiutaleet oli hyvä, mutta se rahkat ja siihen saattoi olla vittu, että donitsejakin vittu ja ihan niin kuin järjettömiä juttuja. Sitten sä söit ehkä yhden lämpimän tämmöisen lämpimän ruuan kanariisin. Sitten sä söit niitä välipalat. Siinä oli taas se puoli kiloa rahkaa ja jotain suklaamuroja ja ihan niin kuin tämmöistä höpö-höpöä ruokaa. Ja sitten reeniä ennen otettiin 100 grammaa maltoa ja reeni aikana 100 grammaa maltoa ja reenin jälkeen 100 grammaa maltoa ja proteet siihen päälle ja reenin jälkeen ihan mitä vaan sattuu. Kun sitä luuli, että näistä pitää tehdä. Siinä on tällaisella voimailijan luukki kyllä. Joo, niin me otettiin kaikki ne tommoset pois, että mä muistin, että se Ari sanoi siitä, että siis maitotuotteet ja välipalat, niin ne kuuluu lapsille. Et lapsilla on välipaloja, ei kehonrakentajalle. Sitten se niinku muutettiin, että sinne tuli ihan normi ruokia, kanariisiä, jauhelihaa, makaronia, kananmunia, perunaa. Täysin normiruokia. Ja sitten jätettiin palkkarit pois ja tämmöiset, koska mullahan se aina aiheutti se ongelma, kun mä join sen palkkarin reinin jälkeen. Mulle ei sitten maistunut enää se kiinteä ja oikea hyvälaatuinen puhas ruoka, niin se siitä lähti sitten pikkuhiljaa se keho elpymään. Niin sitten me 2015 vuoden, olisiko se ollut just jotain maalis-huhtikuuta, kerittiin ehkä 3 kuukautta arjenkassa sitä pelastaa sitä tilannetta siinä jotenkin ja ruvettiin kisaa dietille. Ja mitähän mulla on eka kehonrakennus kisaa sitten, niin mulla olisi paino, olisiko se ollut joku 72 kiloa. Elikkä, ja se oli paljon löysempi kuin mitä se oli sun CPP-kisoissa. Eli ei siinä niinku, lihastahan mä en tehnyt siinä 2 vuodessa juuri mitään. Tai jos tein, niin mähän poltin sitten siinä niin, pitkällä dietillä. Ja sitten siinä oli kaikkea muutakin, että ei ihan asiat toiminut ihan niin kuin olisi olettanut. Näin sanoen, niin se oli vähän semmoista, että mä kehityin oikeasti paremmin silloin CPP-aikoina kuin kehonrakennusaikoina. Ja siitä sitä sitten pikkuhiljaa mentiin eteenpäin. Ja oli se 16 vuonna, kun Nyyssölän Jukka kisasi ja voitti. Joo. Silloin mä saattaisin tulla toiseksi. Mä en edes muista monaksi, kun mä tulin silloin 15 vuonna. Olisinko mä ollut 4. vai 3. sillä SM-kisoissa alle 80. Varmaan 4. ehkä olin, mutta sittenhän se olin toinen. Toinen, kun mä Jukan jälkeen taisin tulla toiseksi. Joo, niin olikin 16 vuonna. Sittenhän se niinku rupesi se kroppa, kun se oli pari kisadiettiä joutunut vetämään peräkkäisenä vuosina ja saatu ne ruuat kuntoon, niin sitten vasta alkoi se kehitys. Ja sittenhän mä siinä 1,5 vuodessa niin tehtiin ihan hyvät. Siis tässä ihmiset oikeasti todistuu se, kuinka kisadietin kannalta on pitkä, hyvä, optimaalinen off-season tärkeä. Mitä pidempi ja tasaisempi ja parempi off-season sulla on, sitä parempi lopputulos. Mä lähdin mun viime kisadietillä, kun me oltiin täällä Brasiliassa, ja sitten me oltiin silleen, okei, jäädään tänne. Sitten mä sanoin, no, mitä vittu mä alan tekee? Ja sitten me oltiin kierrelty. Mähän en ollut treenannut oikein 1,5 vuotta ja 8 kuukautta mitään. En mä ollut käyttänyt. Hyvä, kun TRT tässä käytin siinä, ja 2-3 kertaa kävin salilla viikossa aina, kun kerkesi, ja söi silloin, mitä halusi, milloin teki mieli. Eli oli semmoinen, niin kuin, että oli menettänyt aika paljon sitä. Ja sitten mä olin silleen, että okei, no vittu, tuossa on 4 kuukauden päästä kisat. Lähdetään kisadietille. Ja mä lähdin niin kuin tässä kunnossa kisadietille. Mä olin ehkä treenannut 2 tai 3 viikkoa tietysti salilla. Niin kuin, että siis syntyi se, vittu, tämä treenaminen on kivaa, lähdetään kisaamaan. Niin kuin, että, mutta ei ollut mitään muutakaan. Ja sitten mä niin kuin ajattelin, että se on vaan meillä on jotain tekemistä tässä. Ja sehän oli niin kuin,
siinä tuli kaiken näköistä. Mä joudun vedättää itteni sinne klassikfysiikkiin ja oli hirveästi mutkia matkassa. Se oli loppupeleissä, mä olin kisadietillä 10 kuukautta ja se mun toka kisa meni sitten aika pitkälle siinä. Ja viikoihin kisoihin mä en edes päässyt, kun mä tulin kipeäksi, mutta se oli kyllä vähän semmoinen, että mä mietin vaan silloin koko ajan, että jos olisi pitkä off-season alla, niin kuin nyt mulla tulee olemaan, mulla tulee 2-3 vuoden off-season tässä alla, tiedätkö, ennen seuraavaa kisaa, niin se on ihan erilaista lähteä sinne kisadietille, että sä tiedät tasan tarkkaan, niin kuin sen osaat laskea ne viikot sun muuta. Mullahan se nyt tulee se, että mä tarvin itse, mä en tee nyt enää niitä, jos ei ole aivan siis täysin joku pakottava este, etten voisi kisata. Mutta mä yritän nyt etenkin, kun ton statuksen tuohon sain, niin joka vuosi, koska siinä sä kerkit hyvin, käyt kisaat, sen jälkeen saat hyvän breikin ottaa kaikesta rasituksesta pois ja sitten hyvän pikku off-seasonin siihen ja sitten taas pikku keventely ja sen jälkeen kisadietti. Se tuo itselle varsinkin sitten tähän arkeen semmoisen, niin kuin mä vertaan aina tähän normielämään, koska tätähän se pitäisi olla elämäntyyli. Jos sä kisaat tuolla kehonrakentajana, niin, ja haluat olla oikeasti se NS-ammattilainen tässä lajissa, kyllä, niin ihan sama, että vaikka olisiko sulla mitään prostatusta, jos sä oot vaikka amatööri, niin sä oot kilpailija, ja jos sä oot, se on sua osa sinua se kisaaminen, niin kyllä se pitää tapahtua näin, että joka vuosi tyyliin kisataan. Ehkä siellä voi olla just se maksimissaan 2 vuoden tauko, mutta sieltähän ne kehitykset tulee ja sä saat aina pikkusen sinne sitä lihasta lisää ja sä joka kerta tulet olemaan pikkusen tiukempi ja sitten se muscle maturity tulee siinä myös sitä myötä, niin se on nyt tosi tärkeä. Siihen me tässä nyt tavoitellaankin, että tuossa nyt varmaan. No mä uskon, että tuossa ennen juhannusta niin aloitellaan sitten jo kisapreppi tuonne syksyyn. No okei, tänä vuonna mennään. Joo, kyllä mä menen ihan, että toi viime vuosi oli tosiaan vaan semmoinen, että kunhan pääsee vaan kilpailemaan takaisin siihen rutiiniin ja arkeen, ei ollut mitään sen isompia tavoitteita. Vaikka kisasin mä kolmet kisat periaatteessa, no 2 kisat, se Norja oli semmoinen se pakollinen regionaali. Niin kuin säkin taisit käydä siellä suunnallisen jonkun regionaalikisaan, etkö sä käynytkin? Joo, mun piti käydä. Se oli se sun elämäsi paras kisa, kun se oli se oli vittu hauska kisa. Joo, ja se oli, mullakin oli se Norjan kisa, niin se oli silleen mukava, kun edellisenä iltana, kun mitä väliä sille, miltä sä siellä näytät, joku tiesi, että me mitenkään kerki olla missä kunnossa, niin edellisenä iltana sä oot ihan hyvin mielikävä pizzaa vetämässä ja mun muffinsia. Mä vedin ihan vitusti insuliiniin, mä olin ihan vitun paineessa. Joo, mähän painoin joku varmaan 85 kiloa siinä aivan läskinä sillä Norjassa, mutta tämä oli hauska sillä väkkärillä pyöriä ja muuta. Mutta siitähän sitten sinne kun tuonne Unkariin mentiin, niin se oli ihan huippureissu kyllä, niin kuin jäi varmasti semmoisena muistona hyvin mieleen, kun me lähdettiin tuon Kemppäsen Jarkon ja hänen vaimonsa ja minun vaimo oli, niin lähdettiin sinne, oltiin viikko melkein siellä, niin se oli semmoinen, että olihan sillä toki itsellä semmoinen tavoite, kyllä mä nyt niin kuin haluan pärjätä, totta kai aina, mutta tiesin, että en mä nyt sieltä mitään, ei mulla ollut semmoista korttitavoitetta, mutta sitten päätettiin sen Unkarin kisan jälkeen, että no hitto, tuossa olisi tuo Tanskan kisa vielä kuukauden päästä, oliko sinne reilu kuukausi, että otetaan siinä käydään sekin, että kun tässä nyt on päässyt tähän kisarytmiin, niin kokeillaan erilaisia viimeistelyitä ja tämmöisiä, että mennään ihmeessä. Mä puntaroin siinä, kun mä sairastuin silloin Unkarin kisaa päivänä. Voi Jeesus, se omasta sanonutkin. Joo, siis se oli. Siis flunssa vai? Siis mulle tuli keuhkoputken tulehus ja kuume. Se tuli sillä kisapäivän aikana, kun sehän venyi se kisa tosi paljon. Mä makasin sillä lattialla ja sitten Jarkon kanssa siellä ooteltiin ja ne venyi ja venyi ne kisat. Sitten yhäkin mä huomasin, että mä olin nukahtanut sinne lattialle ja Marit tuli jotain, mun vaimo tuli siihen kyselemään, että mikä on vointi ja muuta. Niin sitten, että vittu, mulla on huono olo. Ja oli sanonut, niin kuin, että ihan jäätävää semmoinen valkoista limaa tuli keuhkosta. Siis ihan kirjaimellisesti vittu kuin siemenneestä, että saatana olisi tullut keuhkosta. Ja mä että pikkusen kyllä koskee tuohon rintaan ja ooteltiin vaan siinä. Ja mä jo mietin, että ei vittu, että kohta pitäisi mennä sinne lavalle ja vetää sillä, niin kuin, kun sillähän tosi nopealla aikataululla sitten menee, että sä käyt siellä ne prejudgingit ja sen jälkeen tulee näitä
vapaareita ja muita, niin sen vapaari mä muistan ikuisesti. Mähän siihen kuitenkin aika paljon harjoittelin sitä vapaaria, niin mä menin sitä vapaaria esittämään. Mä muistan, kun sanoin Maritille, että vittu, että mä varmaan pyöryn sinne lavalle, jos mä menen tuonne kirkkaisiin valoihin. Niin tota, muistan vaan sen, kun menin sinne ja siis mä olin aivan ihan semmoisessa kuumetökkyrässä. Mulla oli varmaan 40 astetta kuumetta siinä. Silmät kiinni vedin sen vapaarin suurimmaksi osaksi, koska ajattelin vaan niin kuin sitä rutiini, miten se tehdään sen vapaari siinä ja muuta. Niin mä menisin ihan kuolla kirjaimellisesti sinne lavalle. Mutta eihän se vaikuttanut siis siihen kisakuntoon millään tavalla enää siinä vaiheessa, kun en mä pitää nestettä tai mitään juonut siinä. Että kyllähän se elimistö, niin kuin, tai se kunto oli mikä oli semmoinen. Se oli semmoinen peruskunto, ei mikään ihmeellinen, mutta tämmöinen oli siis se kisareissu siellä. Ja sitten mä puntaroin viikon verran, kun mä sairastelin siinä sen keuhkotaavin pois. Ja pitäisikö se lähteä sinne Tanskaan? Että no samaa se on tällä samoilla vauhella mennä sinne. Ja sitten se rupesi huomaamaan sen, kun se rupesi se keho yhäkin niin kuin pelittämään tosi hyvin. Niin siinähän tuli oikeasti iso muutos siinä ihan kuukaudessa siihen fysiikkaan, niin sitten ne meni nuo kisat, miten menivät. Ja eihän siinä kyllä se oli niin kuin itselle semmoinen jäätävä, tiedätkö, kun moni kysyy aina, että olet varmaan kuullut tämmöisen, että mikä sun, jolta kysyt, että mikä sun niin kuin ikimuistoisin kisa on ollut tähän mennessä. Moni on sanonut, että kyllä se ensimmäinen kisa oli. Mutta kyllä se niinku itselle toi oli, kun mä menisin luovuttaa vuosi sitten koko lajin suhteen, että en mä enää niinku kilpaile ja mä lopetan, koska ei tästä tule mitään näiden vastoinkäymisten takia. Mutta sitten se tunne, kun sä oot viimeiset puoli vuotta tehnyt tätä varten ihan kaiken, sä oot tehnyt niin kovasti panostanut ja sitten sä kuulut, että sä oot niinku se oma sarjan voittaja, sen tiesinkin jo kyllä, että mä tuun sen voittamaan, kun ei siinä ollut kuin muutama kisaa. Ja mutta sitten overalliin katsoin niitä kavereita siellä ja ne oli vittu jäätävän kokoisia ja kireitä kavereita. Mulle, että en mä niin kuin varmaan, ehkä voin jotenkin sijoittua, mutta en mulla ole mitään harmaita aavistusta, että mä voisin voittaa ne muut. Siellä tuli jotkut ählämit, anteeksi näin sanon, mutta näitä ei ottaa tämmöisiä Lähi-idän kavereita tuli. Ne pelottaa aina, ne aina ajattelee. Joo, no vittu, kun ne tulee sinne niin kuin yhäkin tuijottamaan sua ja sitten ne ottaa puhelimen ja sanottu, wow, what a shape, wow, you're amazing. Tulee siihen juttelemaan, että no en mä kyllä tiedä, näytänkö mä miltä, te olette vitu isoja tuo kaikki muut täällä. Ja oot silleen kylmissään, tiedättekö, kun verisuonia ei näy kääistä. Ja on semmoinen, tiedätkö, niin kuin se semmoinen päkkärillä, kun on se olo semmoinen ihan, että ei oikein mitään pumppiakaan saa ja muuta, niin vähän oli semmoinen nöyristelevä tämmöinen olo. Sitten kun ne kuulutti, että voittaja overallissa, niin myötää. Ei viitto, tietysti tulee semmoinen iskupäin naama. Sä muistat ne kaikki vastoinkäymiset viimeisen 2 vuoden takaa. Kaikki tulee, että vittu tässä nyt mä oon. Niin se oli semmoinen itselle semmoinen aika uskomaton hetki, että tuota, näinkin voi sitten käydä, kun tekee hommia kunnolla. Siinä oli mestarin tarinat ihmiset. No siis joo, tämmönen, olen mä sanonut on varmaan aikaisemminkin jossain, mutta tota, nytpähän tiedät sääkin, jos et ole kuullut sitä tarinaa, että miten sinä oli, meni ja muuta. Mutta tommonen niin motivaationa monelle, että ei kannata luovuttaa ikinä, vaikka niitä vastoinkäymisiä tulee. Mm-hmm. Että olen ollut itsekin niin lähellä sitä luovuttamista, että se on toi. Ja mikä on taas sitten joku, jos mietitään, että jos on geneettisesti lahjakkaita kavereita lihaksistolta ja muuta, niin se on paskankaan väliä. Suomessakin on lahjakkaita kavereita ollut iät ja ajat. Niin kaikki, monesta on niin puhuttu, että ei vittu, että tuosta tulee niin uusi pro ja muuta. Aina niillä on se päälevi nyt tai jotain muuta sitten. Että se on, tämä on se kaikista geneettisesti. Niin, toi on se, että tota, monella se homma jää siitä kiinni ja sitten useasti myös, jos saa asioita helposti ilman vastoinkäymisiä, niin se mieli ei kehitykään siihen, että se kestäisi niitä kovia juttuja. Niin kuin se, että sä joudut kolme kertaa selkään, jos se saattuu vähän enemmän semmoista, niin kuin nyt vittu oikeasti tehdään tämä 6 kuukautta loppuun asti niin kuin asennut tai jaksetaan kisata, niin kuin olisiko se jaksanut mennä sen 3. kisaan, jos ei sulla olisi ollut vastoinkäymisiä, mutta sä pääsit niistä yli, niin ei tämäkään tunnu enää miltään sen jälkeen, tiedätkö, niin yksi kisa sen lisäksi vaan. Vaikka me tiedetään kaikki, että kisaminen on aika rankkaa kokemukselta. On, mutta toi. Mutta tuostakin, kun äijä rupeaa tuosta vetää
vielä voittoja kunnolla ja tälleen näin, niin mä voin sanoa sen, että tosta tulee niin järkyttävän makea, jos jossain vaiheessa haluat jotain kirjamatskua, tiedät sä itsestäsi, niin sulla on kyllä niin kuin aikamoista kerrottavaa, niin kuin varsinkin tuosta selkähommasta ja kaikesta, niin kuin, että millaisen tien sä oot käynyt niin kuin läpi. Mä mietin tässä just, kun Pekalla on, niin kuin, Pekalla on sellainen kehorakennushistoria, minkä kuuluisi olla. Mä nyt jätän muutaman asian sanomatta tässä, mutta sanotaan, että Pekka kilpaili CBB:nä niin pitkälle, kun se pystyi. Se pääsi niin korkealle, kuin vaan pystyi. Se oli niin kuin, et sä voinut jatkaa. No joo, mut kun sä olis voinut kasvaa, sulle painoraja siinä, eikö ollutkin? Oli, anteeksi, ei ollut. Mä olin mun painorajan melkein maksimissa kuitenkin. Mulla oli se, mä olin 168, mä olin pitkä silloin. Mä oon kasvanut pituutta, en tiedä mistä johtuen. Niin. Mutta mä oon kasvanut pituutta. Mä olin yhdessä vaiheessa 169. Mulla kasvoi viime vuoden kengän numero. numero. Niin. Mutta niin mulla oli se painoraja joku 67,5 oli sillä CPP:ssä miehissä sitten, tai jotain tämmöistä. Niin, mutta siis pointtina mulla oli se, että sä et olisi voinut enää kasvattaa lihasmassa enää. En mä hirveästi, jo siinähän se tulikin. Ehkä se Pekka kävi sen kategorian läpi, se aloitti nuorena ja sitten limitti sen, sitten siitä se luonnollisesti siirtyi kehonrakennukseen, koska sillä ei enää ollut, ei se olisi voinut enää kilpailla tämän lajin parissa muuten basic, se olisi ollut siinä vähän niin kuin. Niin. Ja sitten se siirtyi seuraavaan kategoriaan, ja tälleen se luontainen siirtyminen pitäisi mennä, mutta kun nykyään jengi on silleen 18-vuotiaan, kumpi on parempi, Dianaboli vai Deka? Niin sitten se on niin kuin sellainen, että se niin kuin, niin kuin me puhuttiin tuossa, että 2013-2014 tuli se lisäravinen boom, että käytetään ne jauhot, ja sitten se tuli tämä vitun santsaaminen. Ennen sitä aikakautta salit oli saleja, ei ollut sanaa fitness, ei ollut, niin kuin salille sä menit, siellä haisi paskaa, tiedät, että siellä oli sauna, se oli niin kuin, että siellä oli oma juttuunsa, tiedätkö. Nykyään on tämmöisiä tjumpa, saali, tervetuloa tänne Fiisifitille. Se oli, koko se skenaario oli erilainen silloin, se mistä me lähdettiin, mutta sitä mä niinku arvostan tavallaan Pekassa just, että se tuli niinku niin se luontainen siirtyminen tähän lajiin, eikä menty sillä niinku vähän väärällä tavalla siirretty. Tämä on niinku mestaritarina, nyt Pekka on Suomen yksi ainoita ammattilaiskehorakentajia ja hän tulee edustaa Suomea nyt ammattilaiskisoissa ympäri maailmaa joka vuosi tästä lähtien. Tuossa on nyt semmoinen hauska puoli, koska mulla oli 79 oli amatööri ja tuli klassikfysiikissa se raja. Nyt se nousi sinne 84. Sehän meitä pelotti nyt vähän Arin kanssa, että kun jos nyt ei, eikä me tavoiteltukaan varsin mitään korttia nyt tälle vuotta, niin tälle viime vuotta, niin jos mä en sitä saavuta, niin meillä on taas ensi vuonna, eli nyt tänä vuonna meillä olisi sama homma. Taas jouduttaa vedättämään se paino sinne tosi alas, ja missä ne kehitykset kerkiäisi sitten oikeasti tekemään, kun sä aina joudut sitten. Miten niin? Siis kun sä olit viime vuonna kevyempi, nyt sä olet paina enemmän. Joo, mutta siinä olisi se pari kiloa niin kuin oikeasti varaa. Ei se hirveästi sitä mun fysiikkaa muuta, se 2 kiloa kuitenkaan. Toki aina voi tulla kireempiä. Niin siis 2 kiloa, et sä ollut 5 kiloa painavampi nyt? 77 painoin siis nyt, mutta se ottaa huomioon, että mä menetin niin paljon lihasmassaa tuossa viime vuosina. Mä en voinut reenata. Että tuossa oli kato just semmoisia tyyliin 2 vuoden jakso just, että ei niin kaikki. Niin sitten siinä pitää ottaa se huomioon, että mä aika pitkälti lihasmuistilla ratsastelin tonne viime syksyyn. Että no kun anteeksi, mä keskeytän, mutta siis mulla kävi toi, kun mä aloitin täällä Brasiliassa sen kisadietin, että mä olin niin kuin ihan paskas kunnossa, ja siis lihasmuistilla mä aloin tekemään D-yhittiä, ja mä tein sillä, että mä nukuin 16 tuntia joinakin päivänä. Mä tein Markku Savolassa, mä lopetin duunit hetkeksi aikaa, ja mä tein 12, tai mä olin sellainen rytmi, että mä söin, mä nukuin 4 tuntia, mä heräsin, mä söin, mä menin salille, mä söin, mä nukuin, heräsin, menin kardioon, söin, menin nukkumaan. Se oli ihan tollaista. Mä vedin bongilla aina itteni alas. Mun kunto kiristyi ja paino nousi. Ja mä halusin mennä classic fysiikkiin. Ja mä olin vaan jossain vaiheessa, että okei, tätä rataa mä en pääse classic fysiikkiin. Niin kuin, että ei se tule tapahtumaan. Mä joudun lopettaa D-hytin ja mä joudun alkaa vedättää. Niin kuin Pekka sanoi, että joudutaan vedättää. Se on ihan hirveä juttu se vedättäminen. Se on sitten sitä, että sitten sä pilkot sitä ravintoa ja sä alat pilkkoa jo proteiiniakin ja kaikkea. Sitten se olotila on ihan perseestä. Se on hirveän
tuntuisi se vedättäminen, sä tunnet, kun lihakset surkastuu, salilla on persestä treenata, kun voimataso tippuu. Se on hirveä prosessi, se vedättäminen. Niin se on, ja sitten sä et voi oikein kunnolla sitten täyttääkään sitä, jos sä niin. Sen puhuttiin. Sehän yep. se on se, mikä yep. on se ikävi asia. Me pystyttiin nytten tuonne Tanskaan kuitenkin pikkusen täyttämään, kun me saatiin se paino niin alas siinä puntaripäivänä, että se, mutta siinä on se yksi ilta vaan sulla aikaa sitten, ja ei se yleensä yhdessä päivässä täyty se keho sitten siitä, että se pitäisi niin kuin tehdä kuitenkin se koko kisaa viikko, niin että pikkuhiljaa sitä lähtisi sieltä täyttelemään. Tai sitten se on pitänyt se dietti olla niin optimaalinen, että se ei tarvitse tehdä mitään sinne tämmöisiä fiksaatioita. Niin nyt meillä on tässä tulevaisuudessa tänä syksynä se kerrankin minun kilpailuhra aikana se mahdollista. Minun ei tarvitse miettiä sitä painorajaa ollenkaan. Mulla on 84 kiloa se painoraja. Ja se on tähän varten, jos se niin kuin supertiukkana olisi. Mulla on siinä oikeasti useammalle vuodelle mahdollisesti aikaa sitten kilpailla tuossa, koska tehdään tätä hommaa pitkäjänteisyydellä. Että ei ole tarkoituskaan tehdä mitään semmoisia Vileniusmaisia 20-30 kilon vuosilihasmassoja, että se ei ole vaan se minun tie. Niin nyt se on se hyvä, että me päästään. Mä otan itse niin mielenkiinnolla sitä, että miltä mä saan näyttää tämän kropaan syksyllä, kun me pystytään menemään niin sanotusti ilman sitä stressiä siitä painorajasta. Että pystytään tekemään kaikki optimaalisesti sinne. Niin. Eli käytännössä ei tarvitse tehdä yhtään mitään sinne sitten. Eli Pekka nähdään tänä vuonna Mr. Olympias, onko se näin? Itse asiassa ei näe, mä tulenkin saamaan. Se ei olisi mahdollista, koska eikö se Olympia ole syyskuussa? Ei, se on marraskuussa mun mielestä. Eikö joo, se on joulukuussa, marraskuussa. Ei ole joulukuussa. On se ollut ainakin joonakin. Se on joskus ollut, joo. Joo, mutta nyt se on aikaisemmin. Muistaakseni se on lokakuussa. Olisiko ollut lokakuun puolivälissä? No kato se. Marraskuuta. Mones päivä marraskuuta. Joku 5. taisi olla. Joo. No se ei välttämättä siltikään olisi mahdollista, koska mulla on kaksi mahdollisuutta. Mulla on kaksi kisaa, mitkä mä oon miettinyt, jompikumpi. Ja ne on itse asiassa siellä sun suunnalla, että ei ne tule olemaan täällä Euroopassa. Me halutaan kuitenkin nyt tehdä tämä offi sille, että kerkiä tehdäkin sitä lihasta ja ei tarvi heti ruveta dietille. Joo, mutta hei, jos sä haluat tulla joskus Brasiliassa kisaamaan, niin mulla on sitten oma sali ja no, mulla on tilaa, niin voit tulla tänne reppailemaan sitten. Mutta en mä tiedä, uskallanko mä tulla, saakeli sinne. Mikä sua pelottaa tässä, Brasilia vai meikäläinen? Kaikki siellä. Ei vaiskaan. Ei, mä oon yrittänyt Toni kalastaa tänne paljon. Mä haluaisin, että Toni tulisi tänne mukaisen reinalle, jos niin astaa. Voin kuvitella vaan. Mutta joo, se, no Jenkessä ne munkin saat. Sitten eka, mä haluun mielestä mennä sinne. Toki se on kustannuksilta aina ihan sikaa paljon kalliimpi kuin, että lähtisit tuohon Euroopan lähimaahan. Mutta kun ei niitä kisoja oikein ole tuossa Euroopassa silloin, milloin mä haluaisin kisata. Mutta sä menet sinne sitten ajoissa, eikö niin? Kyllä mä menen. Toimihan toi viimeksi ihan ok, samana päivänä lento sinne, mutta on vähän pitempi lento sitten sinne. Niin kyllä mä sille yritän tuossa viikkoa ennen pääsisi sinne rauhoittumaan, niin se olisi hyvä. Hyvä, että mutta yhdet kahdet kisat tänä syksynä, jos kaikki menee nyt hyvin, ja mä koputan nyt, vittu mä en koputa, mä oon koputellut niin paljon puuta viime vuosina, että se loppuu. Nyt musta. Lähetys loppuu, Pekka kompastuu ja murtaa kätensä. Ei toivota pahaa Pekalle, Pekka tulee vielä Suomen vielä maailmankartoille. Se on muuten hauskaa sitten, että sä voit tehdä tuon Niklaksen kanssa kisareissuja kahdesta, tai sillä, että olisi niin kuin aina. No joo, siis olisahan se tulevaisuudessa. Mukava. Ja oli meillä Tonin kanssa silloin viime kesänä, meillä oli vähän sellaista puhe, että nyt Pekka on täysin se pro-kortti sieltä, niin pitää sitten kiertämään näitä kisoja yhdessä sitten ja muuta. Niin, no aina toikin kisaaminen mä oon menossa, niin siellä ei ole itse asiassa kehon rakennusta. Silloin tuo klassifysiikki ainoastaan. Joo, toi on muuten aika monessa paikkaa täälläkin. Nämä on yksi pro-kategoria sitten. Joo. Mutta mieti sitä tälleen, että ehkä ei välttämättä, en tiedä vaikuttaako yleisömäärä tälleen, mutta on siellä amatöörikisat kuitenkin. Mutta se, että järjestäjät keskittyy vain yhteen kategoriaan, sen päivän aikana, että jos sulle vaan laitetaan vaikka, että okei, tämä aika teille, niin ne prot saa siellä paljon niin yksilöllisempää kohtelua väkkärillä. Kyllä.
Voi olla ihan hyvää ja se on, voi olla muuten kisaajakin sitten aika paljon. Jos mä menen silloin lokakuussa, niin tota, siellä voi olla jonkun verran niitä klassikfysiikkavereita, jos se olympia nyt oli marraskuussa. Viimeisiä joo. karsintakisoja ennen olympiaa, niin siellä saattaa olla se 60 kaveria, mutta sehän olisi vaan sikaa siisti, kun sä pääset sinne päkkärille maailman parhaiten, se parhaimpien kanssa, niin sehän on semmoinen, mulle semmoinen, että ei vittu, miten yeah. siisti juttu. Ihan oikeasti se, että... Ja on ne, mä oon ollut kerran pro-päkkärillä, niin ne on aika makeet mestä, että joo, ja nyt verrattuna amatööreihin, niin vähän eri meininki. Joo, Unkarissa kun oltiin, nyt siellähän oli samaan aikaan se Classic Physique Pro-kisa, niin kyllä siinä niin kuin sä kattelit niitä kavereita, ja ne oli siistin näköisiä. Se joku Zeus, mikä se on, se tiettikö työ, se joku Classic Physique kaveri. Sitten se voitti sen Unkarin pro-kisan sille, joku Zeus, mikä hitto se oli. Jumalan kautta minkä kokoinen kaapi. Sä voit sen Peter Molnarin, Molnarinkin bodybuilding. Zeus bodybuilding, olisiko se semmonen? Ei. Se on ihan jäätävän kokoinen kaveri. Mä mietin, miten se pystyy edes kilpailemaan tuossa klassikfysiikissä, mutta se tota, on niin pitkä. Se painoraja. Mä ehkä tiedän, kelle sä meinaat. Jeesus, eikö se ole Jeesus, anteeksi. Jeesus Rodriguez Sendra. Jeesus Rodriguez Sendra. Jäätävän kokoinen kaveri. Ei välttämättä oh, kuvissa näytä, mutta... Joo, tuo on pelottavan kokoinen livenä. Joo, ootko nähnyt ton? Ei, mutta mä huomaan rakenteessa. Ah, niin. Kyllä. No, mä muistan, joo, kun esimerkiksi mä näin ison Aaron ekan kerran mun friendin luona. Sillä ja sillä on huppari päällä. Aaro jotain 109, 192 tai jotain. Ja mä olin varmaan lihasmassallisesti jopa Aaro ehkä isompi. Ei kun vähintäänkin samoissa. Mm. Mahdollisesti isompi jopa. Mutta kun mä näin Aaron, se tuli ovessa. Mä tunsin oloni sellaisesti, että mä en ole ikinä käynyt salilla. Mä katsoin, että ei vittu, toi on iso kokoinen ihminen. Niin kun, tiedätkö, jos sä oot oikeasti pitkä ja siihen sä pakkaat lihasta, tai niin kuin raamikas. Niin kuin esimerkiksi Martin Fordin, kun mä näin, vittu se oli niin kuin, ei, sä vaan katsot sinne, että miltä planeetalta sä äijä oot, sä et ole ihminen. Niin kuin, se on hienoa sille katukuvassa, mutta lavalla, kehonrakennuslavalla, sä et saa sitä pakettia täyteen. Classic fysiikissa ei välttämättä edes yritetä täyttää sitä freimiä niin paljon. Ei niin paljon, siinä yritetään hakea sitä X-mallia enemmän. Kehonrakennuksessa taas yritetään ehkä täyttää sitä freimiä enemmänkin. Kyllä. Kyllä, ja sitten klassikfysiikissa niin se esiintyminen, siihen mun pitää parantaa tosi paljon mun poseeraamista ja sitä, tiedätkö, sitä flowia siellä lavalla. Mä oon paljon se, mies seuraan tosi paljon noita kaikkia oikeastaan kisaajia, vähänkään tunnetumpia. Ja just katakin Urska Lenski, tämä, joka nyt tuli toiseksi tuossa Arnoldissa klassikissa ja olympiassa oli kolmas, niin Sehän on breakdanssi kanssa tehnyt. Joo, no niin, se tanssimiset sopii poissa, ihan helmen näköistä semmoinen, on se viihdyttävää, mutta se yleisflow, miten se sillä lavalla niin kuin liikutteet, siirrokset, kaikki tämmöiset, niin... Mun mielestä se on viihdyttävä, siis, no joo. Siis on, joo, siis mutta... Pitää olla showta, tai voit olla taiteellinen tai showta. Mä haluaisin tehdä molempia itse sitten, niin, taiteellisuutta ja... Kyllä, mutta ei sillä ole mitään merkitystä siihen, kun mä aina ajattelen nämä niin kuin siltä kilpailun näkökulmasta, että ei sillä ole mitään merkitystä, mitä sä sillä tanssit, mutta se yleis semmoinen flow ja miten sä tuot esille sun fysiikkaa, niin se on musta se tärkeä. Sitä pitää mun panostaa ihan sikaa paljon nytten. Mutta onhan se vaparissakin mun mielestä niin kuin onhan se siisti, jossa oikeasti se esiintyminen on, että siinä on jotain semmoista, että se oikeasti herättää sen, niin kuin yleisön mielenkiinnon, että ei helvetti, että toi tekee makeasti noi siirtymät niin kuin ja kaikki. Joo, se oli muuten semmoinen itselle mukava jää kokemus siitä, kun oli se Unkarin kisa, niin se, mikä se kommentaattori oli siinä live-streamissä, mikä olympiakin on kommentoinut, niin sehän kehui siinä sitä meikä vapaaria, että siitä ottakaa mallia. Mulla on se Instagramissa, se on sillä Reelsissä se vapaari, missä se on sitä
Unkarin kisasta, niin tota, se on striimikuvan laatuna vaan siellä. Niin tota, se oli hauska, kun se kommentoi sitä siinä, että miten mä itse ajattelin, että vittu se on ihan perseellinen se, kun se oli siinä tauvissa siinä, mutta käy katsoa se Timo vaikka, niin siitä tuli hyvät vipaat itselle. Että... Onko tää tässä sinisellä taustalla? Joo, se on se sininen tausta. Running up that hill, Stranger Things music, become very famous by Kate Bush. Yeah, look at that. See, this is what I mean, classic posing. This is what we want to see. Well, this is what I want to see. And I'm sure you all want to see this as well, watching at home. Yeah, see, he's posing to the music. Fantastic. Just give me shivers. Yeah. This will serve him well. Back in front of the bicep there. Yes. This is what we want to see, guys. Take note. We want to see posing routines. Joo, mä laitan like sen this. Tuohon klippasin tuolle yleiskynäkin sitten. Fantastic. Tota, jotain mun piti sanoa. Mulla... Niin, jos sanot sit lavalle, tai sit lavaharjoittelusta näin, niin kun mä menin ekoihin mun kisoihin, niin mä menin tanssitunnille. Mä menin tanssikurssille ja semmoiseen ryhmään. Ja mä käytin joka viikko harjoittelen tanssimista ja mä menin sinne sen takia, että mä saisin sen, että mä itse asiassa olin tanssiesityksessäkin ja kaikkea. Vittu, se oli ihan, okei, hei sit sen, että toivottavasti kukaan ei ole kenelläkään videomateriaali siitä. Jos on, niin fuck, joku varmaan jos on, postaa niin sen tähän. Mulle privaan. Mutta mun on pakko kysyä, niin kun, sorry kun keskeytän Timo, mun on pakko kysyä, että pystyisikö tänä päivänä esimerkiksi miettimään old school bodybuildingia, niin esimerkiksi näistä palettitanssijoista, niin opettamaan sitä vaparityyliä semmoisella samalla ja upealla tyyliin niin kuin silloin aikanaan. Esimerkiksi Arnoldi ja tätä Frankkoahan ne opetti justiin. No tätä me vaan sanomassa, että siinä, se ei opettanut välttämättä poseraa, mutta se opetti, miltä se on, kun sä esinyt lavalla, niin kuin sanoit, kaikki ne kattuu sua koko ajan, miten sä siirryt ja transitioit, hymyilet, lava käyttäytymisessä, etkä vaan enää, sun täytyy tervehtiä niitä, ottaa yleisö, näyttää positiivisia merkkejä, kaiken täällä on merkitystä siihen, millä se yleisö ottaa sut ja millä se mielikuvin ne saa susta, sun kehon kieli on sun kommunikaatio heille ihmisille, niin se täytyy ymmärtää, mutta sen takia mä menin sinne tanssitunnelle, mä aloin oppia tanssimaan ja sit mä otin vielä niin kuin, mulla on pari eri kurssia, mitä mä kävin siellä. Sitten mä otin vielä niin kuin tanssiopettajan kanssa. Me suunniteltiin se mun koreografia siihen sitten ja se tuli harjoittamaan. Toi on se flow, mitä mä tarkoitan siinä, että just ne kaikki. Että se on niin semmoista luonnollisen näköistä. Sitten siellä ei ole semmoista, että no, nyt ruvetaan tekemään tuosta rintasivuposeerausta ja vähän silleen, niin kuin, että... Mennään. Ei vaan semmoinen flowlla, semmoiselle hienolla, niin kuin tyyliin aaltoilevalla, semmoisella makeella flowlla. Niin kuin. Itsekin olen aina arvostanut sitä, että mun mielestä on jotenkin niin hölmöä, kun joku niin kuin menee sinne oikeasti sinne tanssimalla ja sitten tekee niitä. Niin se on jotenkin se on niin pellen näköistä mun mielestä. Niin, samaa mieltä. Että ei se, onhan se viihdyttävää joillekin, mutta silloin mun mielestä pitää olla sitä lihastakin sitten semmoinen kaikriinin verran, että kun semmoista kyllä tekee. Että... Mutta hei, laitetaan tästä poikki. Kiitokset Pekalle, kun tulit höpöttelemään meidän kanssa Jonni Joutavia. Ensi viikolla meillä on sitten vähän isompaa porukkaa tiedossa, niin tervetuloa Pekalle kanssa, jos haluat tulla messiin. Kirjoittakaa kommenttikenttään Pekka takaisin, antakaa sille kommentille peukkuun, niin sitten katsotaan kuinka suosittu Pekka oli. Jos saa vaan 5 tykkäystä, niin sitten Pekka enää tutaksi tarinaa. All right, kiitos ihmiset. Kiitos Pekalle, kiitokset kaikille. Kiitos. Ensi viikkoon. Moro. Yes.